Ai mitä? 4 tahti just. 4-tahtinen se on. Kuulee äänet. Mikähän on niinku tää ihan paras malli? Ai mitä? Jättäneen on. Ai mitä? Herkku rokeus. Mä soutan vaan. Kuule mulle joo. Okei. Mikä voiko esittää jossain vaiheessa? Ai mitä? Voiko esittää pyörää missä vähän vaan ees? Joo mä käyn tuossa talossa. Alright. Se on tosi hieno, niin voiko kertoa moottorista ja muuta? Se on vanha 3,5 CP Honda. Joo. Miten tää on tehty näin hienosti, että... Se on Näyttänyt tuon sivulaukku armeijaa ja... Se varmaan onkin. Nää on kaikilta rompettoreilta kerätty osat. Onko se ollut näyttely? Ei oo, se on ihan mulla ajossa. Valitatko niinku hevospuolella? Jotain 35-40 välillä. Olisiko siinä alun perin ollut 38 tai jotain semmoista. Eihän siinä väliin, kun menee eteen. Kyllä se sieltä kulkee, mitä tän ikäisen nyt pitääkin mennä. Ja tosi hieno juttu. Onko se ollut näyttelä noista? Ei oo kyllä. No yhden kerran oli Japsistarojen joku semmonen tapahtuma tuolla Juvalla, missä nyt satuin muuten käymään. Siellä se oli vähän aikaa ihmeteltävänä. Mistä innostut tähän? Ai mitä? Mä en oo mikään TV-toimittaja, eikö lehtitoimittaja, niin se on tosiaan... Arvaa mikä mulla on ollut. En osaa yhtään sanoa. Mulla on semmonen polkupyörään liitettävä moottori. Sen väliin, jos joku vanha juttu, niin se tietetään. Joo. Aika erikoinen, sen takia kysyn. Joo. Viekö paljon ei tarvitse kysyä. Tää on ihan huono kysymys, viekö paljon kasvaa sadalla. Eihän sillä mitään väliä. Joo, Eikö mitähän se se... hyvä kesäaikana ajaa minä? Joo, kiitos. Kiva nähdä, olisiko hyvä. Okei, pärjäämään. Joo, samoin.